mitä oot mieltä uudesta A-sarjan Mercedeksestä? Mielestäni se on aika hieno. Mä oon katsellut sitä aikaisemmin, kun mä oon nähnyt mediassa vähän pätkiä siitä. Ja se on aika makeen näköinen. Se on uutta Mercedestä. Se on niinku onnistunut muutos mun mielestä, nuorennusleikkaus. Hyvältä vaikuttaa. Et ehdottomasti parempi kuin edellinen A-sarjan Mersu. On hieno. Tyylikäs. Kyllä se on aika siisti ja erilainen kuin se edellinen ja vissiin paljon tehokkaampikin. Mä uskon, että tällainen konsepti, mitä tämä nykyinen A-sarja edustaa, niin varmaan istuu tähän päivään ehkä vieläkin paremmin kuin se aiempi A-sarjan konsepti. Sulava linjana ja niin semmoinen urheiluinen peli. Sitten varsinkin toi tähti tuossa keulla tekee, niin se jotenkin poikkeaa vähän siitä niin normiautosta. Kenet sä voisit kuvitella tuonne ratin taakse? Vanha A-sarjan Mersu, mitä mä itse ajattelin itselleni ostaa, jota en ostanut sitten lopulta, niin se oli mun mielestä enemmänkin naisille, mutta on molemmille sopiva. Ehkä noin 20-30-vuotiaan voisin kuvitella, en ehkä ihan perheautona näkisi. Itseni. Kyllä varmaan sellainen nuoria tai jotain perheenäitejä voisi kanssa ehkä miellyttää. No sopisi pienelle perheellekin, mutta ehkä jollekin pariskunnalle. Mä voisin istua tuolla mielelläni, mutta sit varmaan menee sit 20-30 varmaan tommonen kiva kiihdyttävä. Vielä vikaksi, statusarvo, kouluarvo sanoi 4/10, minkä sä antaisit? No varmaan 9. 9. Kyllä sillä varmasti semmonen 8-9 on kerta heitolla statusarvoakin. 8. 8. No se varmaan semmonen 9-10 sille väelle menee. 8. 9. Ja perustelu? Se on Mersu. Se riittää.